Hei, minun nimeni on Kimmo Savilampi ja esittelen pikaisesti meidän uutta tuotetta Panda Cloud Systems Management. Panda Cloud Systems Management on tuote teille, jotka haluavat valvoa sekä hallinnoida asiakkaita, riippumatta siitä, missä asiakkaat sijaitsevat. Syynä tähän on se, että Panda Cloud Systems Management on pilvipalveluun pohjautuva. Näin ollen ohjelmistoa ei tarvitse asentaa fyysisesti paikan päällä. Lisäksi teidän ei tarvitse huolehtia päivityksistä, koska ne päivittyvät pilvipalvelussa automaattisesti. Panda-pilvipalvelu tukee Windows- sekä Mac-pohjaisia käyttöjärjestelmiä. Laajennamme syksyllä 2012 Panda-pilvipalvelu tukee myös BlackBerry, iOS sekä Android-järjestelmille. Panda Cloud Systemin avulla voit myös hallinnoida etänä asiakkaiden servereitä. Hallinnointi tehdään helposti tämän konsolin avulla, jolloin pääsette kätevästi hallinnoimaan asiakkaita. Asiakkaita voidaan hallinnoida myös taustalla, häiritsemättä asiakkaita. Tämän lisäksi voit seurata asiakkaiden prosesseja, tiedostoja, käsitellä rekisteriä tai avata päätteen suoraan konsolista. Voit myös hallita patcheja. Patcheja voi hallita Microsoftille sekä yksityisille ohjelmille, kuten Google Chrome, Firefox, Adobe ja niin edelleen. Panda Cloud Systems Management voi myös jakaa ohjelmia. Voit rakentaa omia ohjelmapaketteja tai ladata ComStoresta suoraan. Nykyisin meillä on julkistettu 174 toimintoa ja niitä tulee jatkuvasti lisää. Panda Cloud Systems Managementilla voi myös kehittää asiakkaiden palvelimia. Voit nähdä asiakkaiden rautapuoliset tiedot sekä ohjelmistotiedot. Minkälaisia edellä mainitulle on tapahtunut helpottaen vian määrityksiä. Teillä on myös mahdollisuus laittaa herätys päälle, jolloin voitte valvoa ja määritellä, että teidän ohjelmat toimivat kuten pitääkin. Ylläpitäjänä saatte varoitteen, jos esimerkiksi serveri on pidempiaikaisesti ylikuormitettu. Tällöin voitte ilmoittaa asiakkaalle ennen kuin suurempia vahinkoja kerkeää tapahtua. Esimerkiksi, jos ylläpitäjänä saatte ilmoituksen kovalevyn vahingoittumisesta, niin Panda Cloud Systems Managementissa voi serveri laittaa kiinni, kunnes ongelma on korjattu. Tässä oli muutamia esimerkkejä, mitä Panda Cloud Systems Management pystyy tarjoamaan teille. Jos teille herää kysymyksiä, niin olkaa ystävällisiä ja ottakaa yhteyttä meihin sähköpostitse tai puhelimitse.